Moikka! Mä oon Bibobooken Laura ja nyt on torstai aamu 27.12. eli ensimmäinen välipäivä. Mä tulin eilen joulunvietosta kotikotoa Hämeenlinnasta. Nyt olen jälleen täällä omassa kodissa Helsingissä. Mulla on nyt 2 työpäivää edessä, ihan kohta itseasiassa pitää lähteä töihin. Mä ajattelin kuvata teille lukuvlogin. Ja jos kaikki menee niin kuin suunnittelen, niin tää julkaistaan vuoden viimeisenä päivänä. Eli tämä tulee olemaan vuoden viimeinen lukuvlogi. Ennen uutta vuotta mulla tulee olemaan edessä todella paljon junassa istumista. Mä oon lähdössä käymään Nurmeksessa ja sitten viettämään uutta vuotta Hämeenlinnaan, joten paljon lukuaikaa tulee olemaan. Mä olin itse asiassa Hämeenlinnassa vaan selatteet 3 vuorokautta tuossa joulun tienoilla, koska tosiaan on näitä töitä. Aika vähän ehdin lukea silloin, koska piti keskittyä perheen kanssa olemiseen. Tällä hetkellä mulla on kesken Ohikuljetut, erään kerjäläisperheen tarina, joka on Kimmo Oksasen kirjoittama ja Heidi Piiroisen kuvaama. Kertoo tällaista romaaniperheestä tai suvusta ehkä, jotka ovat olleet kerjäämässä Suomessa ja sitten tavallaan vuosikymmenen ajan seurataan heidän tarinaansa. Luonnollisesti mulla on kesken myös äänikirja ja se on tällä kertaa Siri Kolun Merosvalat. Siitä on itse asiassa enää joku 40 minuuttia jäljellä, joten veikkaan, että tänään ehdin jo vaihtaa sitten sarjan toiseen osaan. Mä joudun näinä vuoden viimeisenä päivänä itse asiassa aika paljon keskittymään tuohon Helmet-lukuhaasteen loppuun saattamiseen. Mä sain sen valmiiksi äänikirjoilla. Mä linkkaan sen koontipostauksen tonne alle. Mutta mulla on vielä, olikohan 7 kohtaa suoritettavana siitä haasteesta, kun mä luen kirjoja itse. Mä teen sen siis 2 kertaa tänä vuonna. Ja täytyy sanoa, että mä oon nyt vähän niin kuin siirtynyt lyhyempiin kirjoihin. Mulla on 2 runokirjaa, jotka aion lukea siihen haasteeseen. Ja aika paljon urakoitavaa tulee, muun muassa tää Ohikuljetut on siis siihen haasteeseen. Tää on ihan hyvässä vaiheessa, mä oon tossa kohtaa, eli ton verran jäljellä. Ja sitten nää tummemmat osiot itse asiassa on valokuvakoosteita, eli ne pystyy aika nopeasti käymään läpi. Mutta joo, nyt mun pitää lähteä töihin. Mä kuuntelen matkalla tätä äänikirjaa, lounastauolla luen Ohikuljettuja. Itse asiassa tänään on siitä jännä päivä, että Helmet lukuhaaste 2019 julkaistaan. Ja sitä mä odotan tosi paljon, vaikka mun pitää saada vielä tää vanhakin loppuun. Mun työmatka kulkee tästä Töölönlahden ohi ja mä oon aina miettinyt, että millä perusteella nämä valojen värit valitaan. Eli tuolla on opera, se on nyt tuolla teillä valkoisena, mutta sitten taas Musatalo on punainen. Minkä takia? Kello on kohta 7. Tää on taas sarjassamme ylipitkät työpäivät. Kun on näitä pyhäpäiviä, jotka vähän rikkoo näitä työviikkoja, niin se sitten kaataa näitä työtehtäviä tällään yksille päiville ja sitten tulee pitkiä päiviä. Mutta joo, nyt lähden käymään Oodissa. Mulla on vähän kirjoja palautettavana, gradukirjoja. Ja sieltä taitaa ehkä olla muutama varauskin odottamassa. Ja sitten kotiin ja jotain herkkuruokaa. Kyllä mä olen nämä niin aikuinen, että silloin kun mä olen yksin kotona, mitä tapahtuu aika harvoin, niin tämä herkkuruoka, mitä päätän valmistaa, niin on ranskalaiset perunat ketsupilla. Oi kulinarismi. Mä voisin sitten käydä itse asiassa läpi tätä pinoa. Nämä mun pitäisi siellä lukea tuohon Helmet-lukuhaasteeseen. Tää kirja on kyllä ihan hyvässä vaiheessa, kuten aikaisemminkin näytin. Mutta katsotaan, mitkä kohdat mulla on jäänyt viimeisiksi suoritettaviksi. Eli tämä Ohikuljetut tulee kohtaan entisen Itäblogin maasta kertova kirja, ja tämähän kertoo siis Romaniasta. Tämän kirjan mä hain just äsken Oodista. Tämä on Triin Suometsin Olemisen ompelet runoja. Tämä on baltialaisen kirjailijan kirjoittama kirja. Mun oli tarkoitus lukea
virolaisen kirjailijan romaani, mutta nämä runot nyt tuntuu tällä hetkellä mahdollisemmilta. Holly Bournen normaalikirjat on kiinnostunut muutenkin, ja tästä Onko ihan normaali, eli tämän sarjan avausosasta mä saan kohdan kirjastonhoitajan suosittelema kirja, tai kirjastotyöntekijä, mikäköhän se oli. Mä oon lukenut tänä vuonna aika paljon sarjakuvia, mutta en yhtään sarjakuvaromaania, joten siihen mä ajattelin lukea tämän Päällystakin. Tää on aika maltillisen paksuinen myös. Maahanmuuttajan kirjoittamaan kirjaan ajattelin ottaa tämän Rupi Kaurin Maitoa ja hunajaa, jota on näkynyt tosi paljon kirjablogeissa ja Bookstagramissa ja kirjatubessakin. Mulla on kesken Veriruusut, joka kävi hirveän hyvin kohtaan ensimmäisen maailmansodan ajasta kertova kirja, mutta tässä loppuu aika kesken, joten lainasin L. Onervan Muratti-köynnöskirjan. Tää on tällainen, miksi tätä sanotaan, näköispainos. Samalla mä kuittaan mun tämän vuoden uuden vuoden lupauksen, jonka sain ulkoistamalla Twitterin kautta. Nimittäin mun piti lukea yksi kustantamon kirja, ja tämähän on sellainen. Viimeiseksi sitten taas kirja, joka on ollut mulla lukulistalla aivan jumalattoman pitkään. Ja mä hävettää, että mä en ole vielä lukenut sitä. Tää taisi olla ehkä jopa mun hyllyn lämmittäjissäkin. Matkaopas keskiajan Suomeen. Tää on Ilari Aallon kirjoittama ja Elina Helkalan kuvittama. Ja siis Ilari on mun lukiokaveri. Tunnen sekä Ilarin että Elinan. Tää oli sellainen kirja, minkä mä ostin heti, kun tää ilmestyi. Mutta ei ole jotenkin ollut aikaa lukemaan, hirveän huono lukea tietokirjoja. Ja tää tulee kohtaan palkittu tietokirja. Mä haluan vähän varjella noita kirjoja siltä, että ne ei sotkenu rasvaani ja ketsuppiin, joten mä ajattelin, että mä voisin katsoa vähän Gilmoren tyttöjä samalla, kun mä syön tässä. Näin joulun jälkeen tekee ihan hirveästi mieli koko ajan kaikkia herkkuja. Ja apua on tietenkin siitä tässä hädässä, että mä sain 2,2 kiloa vihreitä kuulia joululahjaksi, että näistä riittää. Mä en ole mikään runojen suurkuluttaja, enkä mä oikein välttämättä osaa ehkä lukeakaan niitä oikein, mutta sen mä tiedän, että tää Olemisen ompelet ei ollut mun kirja. Mä luin sen, niin varmaan kun runokirjoja ei saisi lukea, eli läpi. Pysähdyin kyllä ajattelemaan joitakin kohtia, mutta ei tää puutellut mua. Nyt mun on pakko mennä nukkumaan. Väsyttää ihan super paljon. Mä nukahdin tossa monta kertaa kirjaa lukiessa. Kello on kohta 12. Laitetaan tää päivä pakettiin. Eitä. Hyvää perjantaita. Ei oo kyllä yhtään perjantai-fiilis, kun on nyt ollut vasta 2 päivää töissä. Kello on vähän yli 1 ja mä lähden junalla kohti Joensuuta ja siitä Nurmesta. Otin eväspaniinin mukaan. Vähän pitää hoitaa työjuttuja tossa junassa, mutta sitten on lukemista tiedossa.
Me ollaan tosiaan täällä Nurmeksessa vietetty aika paljon aikaa mun avomiehen perheen kanssa, joten lukemiselle ei ole silleen ihan hirveästi jäänyt aikaa, mutta oon päässyt noin puoleen väliin tätä Matkaapas keskeinen Suomeen kirjaa. Ja mä vaan mietin, että minkä takia mä en oo lukenut tätä aikaisemmin, vaikka mä oon ostanut tän heti, kun tää ilmestyi, koska tää on ihan super koukuttava ja ihan sairaan hyvä. Mut mä toivon, että mä ehdin tossa paluumatkalla junassa lukea ton loppuun. Siinä on aikaa sellainen melkein 8 tuntia, että jos mä en nukahda, niin tämä on ihan mahdollinen haaste. Helsingissä ollaan. Ja täytyy sanoa, että kyllä toi iltaa vasten toi 7,5 tunnin junamatka on aika uuvuttava. Huomattavasti lyhyempi matka tuntuu olevan tonne Nurmeksen suuntaan. Sain luettua sen Matkaapas keskiaikaan kirjan loppuun. Ja runokirjassakin pääsin tosi pitkälle. Se runokirja ei kyllä yhtään mun teos, mutta hoidetaanpa nyt se luku haaste alta vaan pois. Se oli siinä. Viimeinen kirja Helmet-lukuhaasteeseen. Mä oon ensimmäistä kertaa elämässäni suorittanut Helmet-lukuhaasteen kirjoja lukien itse. Oottakas hetki. Sain siis luettua tämän murottikäynnöksen loppuun. Tämä ei ollut minun kirjani. Päällystakin luin tänä aamuna. Ja nyt viimeisenä tämän Rupikaurin maitoa ja hunajaa. Tarkkasilmäisimmät saattaa huomata, että se Holy Warning teos on nyt kadonnut jonnekin. Mä tajusin, että mä en ehkä ehdi lukea sitä tänään, joten aloin katsoa mun tän vuoden luettuja kirjoja, ja siellä toi lasten ja nuorten kirjallisuuden Finlandian ehdokkaanakin ollut järjestyksiä, oli vielä ilman sijoittamista mihinkään kohtaan, joten mä laitoin sen nyt siihen kirjastonhoitajan suosittelema kirja kohtaan. Se oli siinä samalla listauksessa, jossa myös oli tää Holy Warning teos. Mut jes! Mä sain vihdoinkin luettua kaikki Helmet-kirjat. Tätä vuotta on jäljellä vielä vajaa 12 tuntia, joten eihän tässä tullut edes kiire. Kiitoksia kaikki, kun jaksoitte katsoa tämän vuoden viimeisen lukuvlogin, ketkä olette nyt tänne asti jaksaneet. Palataan ensi vuonna, toivottavasti silloin, kun saan nämä Helmet-lukuhaasteet loppuun. Toivottavasti kuitenkin vähän ennen vuoden viimeistä päivää. Turvallista ja erittäin mukavaa vuodenvaihdetta kaikille. Moi moi!